päälle, niin mihinköhän se meni, kun se ei antanut mun valita. Niin siis, mikä suklaa on sellainen, mikä sopii sun mielestä? Onko Fatserilla joku erityinen tai millä? Fatserilla, joo, se tuli hyvä. Minä juuri tänään kävin kaupoissa katsomassa. Aha. Siellä oli monta semmoinen hyvän näköistä suklaata. Sellainen, Okei. joo, tai sydänmuotoista Just, suklaata, joo. joo, okei. Joo. Mutta ne ei ole aina parhaan makuisia. Mä en tykkää yhtään sellaisesta, missä on jotain tryffeliä sisällä tai ne on niinku sellaista täyttä suklaata. Mun mielestä siellä pitää olla sellaista jotakin kriimiä, Joo, tai toffeeta tai jotain. maitoa. Niin, jotakin sellaista Maito. litkua. Joo. Sitten se on hyvää. Hei, sä toivoit viime viikolla, että me voitaisiin jatkaa tästä aiheesta aika, mutta täällä on monta muutakin aihetta. Et meillä on arkielämä on edelleen nyt, niin Okei. mä just äsken päivitin nämä sivut, koska mulla ei ole ollut aikaa laittaa dokumentteja. Nämä on ihan uusia dokumentteja nyt, tai niin kuin uudistettuja, niin tuossa on ehkä tuo pandemia ei ole enää kiinnostava, mutta tuossa on nettiliittymistä on yksi aihe, sitten on pankista, parturikampaamosta ja tuossa on se aika. Me voidaan jatkaa sitä, jos sä haluat. Sitten tuolla on tien neuvominen ja vaatteet. Että onko Oo, sulla... aikaa. Olen Mennään. mies. Sä... Jalat eivät ole maassa. Se on mun ohjelmaani. joo. No sitten otetaan tämmöinen abstraktimpi aihe ja mihinkähän asti me päästiin? Haluatko katsoa tästä jonkun sitaatin vielä ennen kuin me mennään tuonne keskustelemaan? Joo, Älä viime kerralla katso, minä... niin sä katsoit täältä ylärivistä, niin katso vaikka Joo. täältä josta alempaa joku. Joo, saako minä lukea, mitä täällä Saat lukea. lukee? Anna ajaa hallita, sillä se on neuvonantajista viisain. Anna, sillä se on neuvonantajista viisain. Mitä se tarkoittaa? Osaatko sinä selittää? Anna ajaa hallita. Miten aika hallita? Joo, eli Miten? anna ajan hallita sinua. Anna ajan Joo. hallita sinua. Ja neuvonantaja on se, joka auttaa sua, antaa sulle neuvoja. Eli jos sä annat sen ajan kulua, aika Joo. hallitsee sinua, niin sinä saat siltä hyvät neuvot, hyvät ohjeet elämää varten. En tällä tavalla mä sen ymmärtäisin. Ymmärrätkö sä? Se tarkoittaa siitä, että sama neuvo antaa ja antaa sitten se viisai tämmöinen neuvoa siitä, että pitää ihmisen pitää antaa ajanhallinta. Joo, ja että ei tarvitse yrittää kontrolloida aikaa. Se aika hoitaa asioita. Okei. Niin. Anna ajanhallinta. Minä taas ajattelen, ihminen pitää hallintaa aikaansa. Eli silloin sä ajattelet päinvastoin kuin Joo. hän. No, mitä ajatuksia toi herättää sinussa? Pystytkö sä kääntämään sen niin kuin ylös alasin sen ajatuksen? Niin se juuri, anna ajan hallinta. Miksi eikö sinä ole jokainen ihminen, on hän oma itsensä tämmöinen omistaja tai oma itsensä pomo. Tai sitten Niin, hän niin. pystyy hallitsemaan sen oma aikansa, oma kehonsa, oma toimintansa. Ihminen on se keskis, ihmisen on se, mitä pomo, ihmisen on se oma Niin. itsensä. Tämmöinen hallitsija, eikä kukaan muu, eikä aika, eikä kukaan muu, eikä Aika asioita ei voi, ulkopuolisen se niin se on asia. vähän sama, että aika on hyvä renki, mutta huono pomo. Mutta jos Niin, ajattelet, juuri. joo, mutta jos ajattelee, siinä on niin kuin se puoli myöskin, että jos me annetaan meidän että jos me kalenteroidaan ihan Oh. kaikki, niin silloin se kalenteri alkaa hallitsemaan meitä paljon, niin se voi olla ehkä negatiivinen asia myös, se voi olla positiivinen asia, mutta mä luulen, että Perikles on, en tiedä,
tietenkään en tiedä, en ole hän, mutta voisin ajatella, kun ainakin, ootko sä kuullut sellaisia sanontoja, että aika hoitaa? Tai, joo, joo. Aivan, et, joo, sillä, okei. Okay. Niin, että jos me annetaan ajan kulua, ja sitten sit kun meillä on nykyään niin paljon kaikkia, pitkät to-do-listat on niin paljon tekemistä, niin mä ainakin joudun ajattelemaan nykyään paljon sillä tavalla, että mun täytyy priorisoida vaan ne asiat, jotka on mulle tärkeitä, ja loput hoitaa aika. Eli ehkä sillä tavalla sitä voisi ehkä kääntää, mutta joo. Joo, sen ymmärrän nykyään minäkin totuutu siihen ajatukseen, että asialla on kaksi puolta. Niin. Sitten se tämä se anna ajan hallinta, mutta myös voi itse hallita aikaa. Se niin, riippuu niin. Tilanteesta. Kyllä, asiassa. Kyllä, joo. Kyllä. Mä oon sun kanssa ehdottomasti samaa mieltä siinä, että kyllä niin kun mä haluan myös olla se, joka päättää siitä. Aivan, juuri. mitä mun ajalla tehdä. Niin. Joo, mutta jotkut asiat, joita asioita ei voi hallita, tai se on se aja pitää otuttaa kuin se asia. Niin, niin. Ja ehkä myös, niin, ehkä se, että me ei voida hallita aikaa oikeasti. Joo, juuri, että se on, joo. Et se, mitä, niin. se tehdään, mitä me voidaan. Joo, joo. Mutta jos oikeasti hallitse itsensä, ja ihminen osaa hallitse itsensä, yleensä me vain, okei. Okay. Aika hoitaa. Mutta kuitenkin on kaksi puolta minusta. Joo, kyllä, kyllä. Mä en tiedä, ollaanko me puhuttu siitä, mutta mulla on mun ihan ensimmäinen sähköposti, siis monen kymmenen vuoden takaa, niin se on aikataikuri. Eli tiedätkö, mitä tarkoittaa aikataikuri? Joo. Joo, niin. Sähköposti nimi, mitä se tarkoittaa? Joo, eli se on niin kuin, onko se niin kuin magic, niin kuin time. Joo. Mikä se on se taikuri? Taikuri, magic, I think. Niin, joo. Ja mä jotenkin silloin, kun mä olin nuori ja mulla oli paljon, mä voin tehdä paljon asioita, niin sit oli niin kun, se aika oli tavallaan sellainen, että sen kanssa oli hauska leikkiä, että mitä kaikkea pystyy tekemään samaan aikaan. Mutta nyt kun olen vanhempi, niin jotenkin, niin, ja haluaisin ehkä oppia sitä viisasta ajankäyttöä mieluummin, kun nyt yrittää elää monta elämää samaan aikaan. Joo, joo. Onpa jännä oikein ajatus. Aika parantaa haavat. Se on totta. Suomalainen sana parsi. Joo. Se on varmaan sellainen kaikista vanhin, mitä mä muistan. Että toi on ehkä sellainen, mikä tulee ihan ensimmäisenä mieleen, kun ajattelee, että onko jotain sanontoja. Joo. Se myös sanotaan kaikki järjestyy. Kun nuorilla sanoo samaa, minä en ymmärrä, miten se aika järjestyy. Nyt pikkuhiljaa ymmärrän se aika parantaa. Joo. Ja sitten ehkä asioilla on tapana järjestyä. Joo. Se on vähän se sama, että hyvin tai huonosti, mutta aina ne jollakin tavalla järjestyvät. Joo, ei mitään hetää, ei mitään niin. Ihan. Joo. Niin, kyllä. Ootko sä samaa mieltä tuosta, että aika parantaa haavat? Parantaako kaikki haavat? Aika on, se riippuu taas ihmisestä. Kuitenkin aika on se on kuitenkin lopujen lopuksi me kaikki menee. Mm. Ihan kaikki on turhuuta. Ei se kaikki on tyhjä lopujen lopuksi, se ei jää mitään. Kuitenkin me kaikki menee siihen, jos ajatte oikein kuolemaan sinne aika parantaa haavat. Lopujen lopuksi ei mitään enää jäljellä, eikin vaikka kuinka syvät haavat. Kyllä, ja elämä on sitä, että ihmisiä syntyy, ihmisiä lähtee pois, on erilaisia tilanteita, ja mä en usko, mä aina joskus olen lapsille sanonut, että elämä tasii, eli jos on joku osa elämästä on vähän sellainen huonompi osa, niin sitten mä uskon siihen, että joku balanssi siinä kuitenkin on, että se kaikilla ei ole samanlaisia mahdollisuuksia, mutta kuitenkin niin kuin yleensä elämässä on ne hyvät ja huonot puolet. Ja sitten tämä haavat, se on oikeasti se kun ajan myötä, se haavat kyllä se
parantuu, haavat parantuvat. Se on se myös luonto, eikä niin? Kuitenkin jotakin niin. Luonnossa on jotakin semmoinen sellaista tämmöinen magic aihe. Niin. Joo, luomu, kaikki kuitenkin parantuu ja järjestyy ja ihmisille niin. Ei ole mitään hätää kuitenkin. Niin. Jos ajatellaan, että joskus historiassa oli mammuttiaikakausi ja sitten, niin. Sitten ne kuolivat sukupuuttoon, sitten tuli toisenlainen sukupolvi erilaiset, eli eliöt elivät täällä maapallolla ja ehkä me lähdemme pois maapallolta, sitten tapahtuu jotakin muuta, joka sitten taas asiat jatkuu ehkä. Joo. Seuraavaksi. Kaksi mahtavinta sotoria ovat kärsivällisyys ja aika. Okei. Kaksi mahtavinta sotoria ovat kärsivällisyys ja aika. Onpa jännä. Kaksi mahtavinta sotoria. Pitääkö olla koko ajan taistelukentässä? Niin, ehkä tässä ajattelussa, jos siellä on sellaisia vahvoja, no soturi on varmasti sellainen, joka taistelee hyvän puolesta, hyvän tai huonon puolesta. Yleensä tietysti niin kuin se ideologia, mitä varten taistellaan, niin se on aina taistelijan tai ainakin sen, joka sitä edistää sitä taistelua, niin sen mielestä aina haetaan jotakin hyvää, positiivista. Joo, taistelu. Mutta meitä kiinalaisen viisauteen mukaan, juuri sitä, se on viisaiden temppu taistelukintassa, juuri se vointaa ilman taistelua. Joo, ehkä tämä on, tiedätkö, aika sama, kärsivällisyys ja aika. Eli, eli silloin ei taistella, voitetaan ilman taistelua. Että se voi olla, Tolstoi ehkä on ajatellut kiinalaisesti. Joo, aivan. Okei, se seuraa. Se virtaa, älä kysy minkään. Ei ole aikaa. Paavo Haavikko. Joo. Älä kysy minkään. Joo, ei tarvitse kysyä. Onko se vaikea kesittää aikaa? Mm. Se virtaa, aika vain virtaa. Se on kun arvostat itseäsi. Kun arvostat itseäsi, että arvostaa aikasi. Mm. Ennen kuin arvostaa itse, että arvostat aikasi. Että arvostaa aikasi. Se on se keskimuoto. Et arvostaa aikasi. Mitä se? Ennen kuin arvostat itseäsi. Että. Onko se et? Se on elä. Et. Joo. Että arvostaa aikasi. Joo. Ennen kuin arvostat aikasi, et tee sille mitään. Joo, okay, se tarkoittaa, että pitää arvostaa aikaa, mutta ei tee sillä mitään. Lopuksi ei tee mitään, vai otutaan tai mitään. Jos emme osaa arvostaa omaa aikaamme, niin silloin me emme arvosta itseämme. Eli mitä se voisi käytännössä tarkoittaa? Voisiko se olla esimerkiksi sitä, että jos me koko ajan käytetään meidän aikaa, vaikka toisille tai turhiin asioihin tai johonkin sellaiseen, eikä ajatella sitä, että se mun oma aika on arvokasta, niin sitten sillä ei ehkä voi nauttia tai ei voi antaa sitä. En tiedä, mä en ole ihan varma, että olenko mä samaa mieltä. Kun joo. Tämä niin laaja käsitys, on vaikea sanoa. Niin, okei, ehkä hänen pitäisi selittää sitä paremmin. Joo. Ota yksi vielä, niin katsotaan tuolta sitten paljon, miten paljon aikaa säästää hän? Ihmiset puhuvat ajan tapaamisesta, vaikka aika tapaakin heitä. Se on totta, olen samaa mieltä. Ihmiset puhuvat vain ajan tapaamisesta. Joo, minäkin pitää olla varovainen siitä, älä tapa aikaa. Koska se aika tapaa minut lopuksi. Joo. Mitä sä teet, jos sä tapat aikaa? Se tarkoittaa mua niin tylsä. Minulle ei ole mitään semmoinen, minä yritän tapaa sitä, koska se niin vaikea kestää. Minä pitää keksiä jotakin
tekemistä, sen tapa, se aikaa. Kyllä, kyllä. Enää, joo. Teet jotain sellaista, joo. Mikä on vain sitä, että sä kulutat aikaa. Joo. Onko sulla tällaisia hetkiä koskaan? Kyllä, kyllä, ilman muuta. Ja siis se aika, ja sen aika, se aika, se vihollinen. Se minä pitää tapaa sen. Ja se itse asiassa minä pitää nauti siitä se aika. Minä, se on niin mun ystävä, se on muu. Se on, mulla ei ole mitään muuta kuin tämä aika. Niin. Tämä, se on kaikki, mitä minä voin tehdä siellä ajassa. Miten se suhteutuu siihen, kun puhutaan, että ihmisillä pitäisi olla sellaista aikaa, jolloin ei ole mitään? Niin ei, onko se niin kuin positiivinen asia vai negatiivinen asia, että sä tapat aikaa, että ei ole niin kuin mitään tekemistä, sä vain annat sen ajan olla? Joo, mutta se ei ole tapaamista, se oli ajan mukaan, se oli sitä, nauti sitä, kuitenkin se on nautimista, se aja sisään, se ei tee mitään, se on myös nautimista, sinne rintoutuu, sinne se saa käydä aikaa tehokkaasti seuraavalla kerralla. Lepoaika, se ei ole tapaaminen. Joo, eli tavallaan silloin, kun sä tapat aikaa, niin se on vähän semmoinen niin kuin negatiivista ajankäyttöä. Joo, sä odotat jotakin tai se on jotakin sellaista, mun on ehkä vaikea kuvitella, mitä se on, koska hyvin, no ehkä jos odottaa jossain jonossa pitkän aikaa, niin sit yrittää niin kun löytää keinoja siihen, että miten siitä selviää. Kirjoitin tähän tuollaisen kuin luppoaika. Tiedätkö, mitä on luppoaika? Se on lepoaika. Okay. Joo. Luppoaika on semmoinen vähän niin kuin ekstra aika, semmoinen ylimääräinen aika. Joo, hyvä. Siinä oli taas monta sitaattia ja me puhuttiin noista asioista. Oikeastaan näistäkään meidän ei tarvitse enää puhua, mutta meillä on täällä monta aihetta. Sä voisit ehkä vähän ajatella No mikä näistä kiinnostaa? Katsotaan. Ihmiset eivät käytä aikaansa viisasti. Jokainen ihminen voi vaikuttaa ajan käytössä. Ihmiset tekevät itsensä kiireiseksi. Mä vaihdan vähän tätä sillä tavalla, että mä pääsen tänne kirjoittamaan. Ihmiset tekevät itsensä kiireiseksi, jotta voivat tuntia itsensä tärkeäksi. Uupumus on ajasairaus. Viha rakastaa aikatauluja. Kaikki ovat niin laaja käsite. Miten se voi konkretisoitua. No, vähäksi minä en puhu suomea, siinä heidän tuntuu niin vaikea. Joo, se on samanlainen taito kuin joku laulaminen tai piirtäminen. Se on mielenkiintoista, että sitten kun sä vaihdat sen kanavan, niin sitten se tulee kyllä nopeasti takaisin, jos esimerkiksi et piirrä 10 vuoteen ja sitten piirrät, niin eihän se kynä edes pysy kädessä. Toi on hyvä toi. Ihmiset tekee itsensä kiireiseksi, jotta he voivat tehdä itsensä tärkeäksi. Eli onko sulla kokemusta siitä, että jos sulla on esimerkiksi kalenteri ihan täynnä, niin silloin sulla on sellainen tunne, että no nyt mä olen tärkeä ihminen ja tarpeellinen. Monta vuotta sitten kyllä, mutta nykyään. Olen kasvanut minusta ihmisenä. Miten sä kasvoit? Miten sä pääsit siitä eroon? Niin sitten juuri pitää olla tyhjä, pitää olla käytä sitä. Se on se viisaus, Lao Tzu viisaus. Minä käytän sitä Lao Tzu viisautta, että yritän ymmärtää, mitä se tarkoittaa. Että käytä sitä, mitä ei ole, ja hyötyä siitä, mitä on. Tämä se niin vaikea ymmärtää. Sitten se kuitenkin yritän ymmärtää, miten juuri semmoinen tyhjä, koska se läksä, miten se käsitellä sillä, tämä on tyhjä tila, tässä on tyhjä tila. Kun minä tanssin, jos enemmän tyhjä, minä enemmän voin käytä sitä tyhjää tilaa, sillä minä voin
voi tanssi vapaasti. Joo. Mä kirjoitan tähän, koska toi on tosi hyvä lause. Eli mitä enemmän on tyhjää, sitä enemmän voin. Joo, voi sanoa, että keitä mulla sitä? On tyhjää tilaa. Joo. Mä voin käyttää. Sä sanoit ihan oikein. Mä kirjoitan vähän eri tavalla tähän. Joo, ja jostakin tutkimuksestakin, kun on lukenut sitä, että mistä se luovuus syntyy. Eli, siitähän niin kuin varmasti työpaikoillakin keskustellaan paljon, että jos kalenterit on ihan täynnä ja sulle koskaan sellaista tyhjää tilaa, niin milloin sä voit olla innovatiivinen, milloin sä voit luoda jotakin uutta? Joo, juuri se luova tila. Luova tila juuri vaatii sitä tyhjyyttä tai mielityhjyyttä. Sitten sinä voi keskittyä siihen, mitä sinä oikeasti haluaa tehdä tai luota. Mm. Mutta jos elää ihan ennen monta vuotta sitten, minäkin elän tämmöinen mielenmukaisesti. Se, mitä tuli mieleen tai mitä ei osaa käydä sitä tyhjyyttä, vaan pitää koko ajan kalenterin mukaisia. Muuten tuli tyhjä olo, millä minulla ei ole mitään tekemistä. Nykyään pitää rauhoitua, pitää ihan olla sillä, ei mitään, ei mielissä ole mitään tyhjää. Sinne se tuli automaattisesti, tuli se sitä, että mitä minun pitää tehdä seuraavaksi. Sinne se tuli sellainen luovuus, tämän prosessi itse, luovuuden prosessi, se luova prosessi itse muodostuu sellaiseksi. Sinne se, sinä tiedät syvältä sydämestä, sinä tiedät, mitä sinun pitää tehdä. Mutta jos koko ajan on kiire, jos on koko ajan kiireisesti tekemässä, sinne ei ole tilaa, sinne ei tiedä mitä enää, vai miten selitä sitä. Joo, minä koko ajan yritän, joo, sitten se korona-aikana, sinne ihan sellaisen, minä korona-aikana minä ihan, aikaisemmin minä myös tavattiin ystäviä ja paljon tekemisiä meni siinä, minne matkustellaan, sinne korona-aikana ihan jää yksi, niin sitten juuri se sillä tyhjyydessä ja hiljaisuudessa, eikä puhunut paljon. Ja sitten juuri siinä aikana enemmän tämän luovuuteen energiaa, luovaa tekemistä. Kyllä. Joo. Minkä tyyppinen persona sä oot? Ootko sä sellainen, joka tarvitsee paljon tilaa ympärille, vai ootko sä sellainen, joka haluaa olla aina sosiaalisesti yhdessä muiden kanssa? Joo, minun persoonalta niin olen se ulkosuuntais. Onko extroverti? Olen persoonan extroverti. Se on mun opilama. Minä joutui taistelemaan itseäni jatkuvasti. Joo. Koska silloin sun varmaan täytyy vähän työskennellä sen kanssa, että sä et aina olisi niin aktiivinen ulospäin, että sulle jää se tila. Joo. Sun täytyy vähän tehdä työtä sen eteen, että sä maltat antaa itsellesi sitä tyhjää tilaa. Joo. Mulla on ehkä se ongelma, että mä olen aika kiltti ihminen ja mulla on paljon ihmisiä ympärillä, mutta mä voin jossain tilanteessa olla ekstrovertti, mutta mä olen kuitenkin sellainen ihminen, että mä tarvitsisin aika paljon sellaista niin kuin omaa tilaa, omaa rauhaa. Mä viihdyn hyvin yksin ja mä tykkään tehdä asioita niin kuin enemmän syvällisesti kuin sillä tavalla, niin kuin nyt tällä hetkellä täytyy tehdä paljon asioita samaan aikaan nopeasti, vähän pintapuolisesti, niin mä kärsin siitä tosi paljon, että jos ei koskaan ole mahdollisuutta olla ihan juuri tyhjässä tilassa. Se on se ihaltava. Nyt sun odota vähän. Mulla joutuu itseni kanssa. Mutta odota vähän. Hiljaisuudessa tai tyhjyydessä. Sitten minä tuli tämmöinen räjähtysolo. Nyt sun netti hidastuu. Joo. Nyt sun netti hidastui sen verran, että mä en saanut kaikkia sanoja. Mä luulen, että ihan kaikki
Mä tiedän, niin kuin arvaan, mitä sä sanoit, mutta en kuullut läheskään kaikkea. Pystytkö sä toistamaan ihan vähän tuosta viimeisestä? Välillä minulle tuli räjähtävä olo, koska minä olen personalta extrovert. Minä tarvitsen olla ihmisten kanssa. Ja joo. Kun minä hillitsin itseäni, niin minun sisällä tämmöinen energia, se purkautuu. Joo. Sitä minä stand-upille. Sitä minä stand-upille, kun minä huomaan, että mulla on energia, minä saan yleensä nauramaan. Sitä minä yes, tämä minun pitää tehdä, koska minulla se sisällä on energia. Minä tarvitsen olla ihmisten kanssa. Se jännä, se... Joo, mä kuulen sen sun äänestä, että sulla on paljon sellaista aktiivista energiaa, joka täytyy purkaa jossakin. Ja se on, mä luulen, että sit jos ihmiset ovat sellaisia, että heillä on paljon sellaista sosiaalista energiaa ja sitten heidän on pakko syystä tai toisesta olla rauhassa ja ei ole niitä sosiaalisia kontakteja, niin sitten siitä ehkä tulee vähän sellainen hyperkohtaaminen, niin kuin sä kuvailet sitä räjähtävä olo. Joo. Ja sitten tai minä tuntuu siitä, jos minä tällaisissa hiljaisuudessa minä kuolisin siihen. Semmoinen kuolema olo. Sitten se mua pako menee. Kuitenkin sitten, joo, mutta välillä taas mä päätin, että nyt pitää ihan elää tässä hiljaisuudessa, että kirjoitaa ja luo ja tehdä paljon asioita semmoinen kirjallisuuden alalla. Mutta kuitenkin semmoinen juuri tämä sisäinen energia, minä personal, kuitenkin se extrovert, minä pitää olla ihmisten joo. kanssa. Joo. Itseeni tutustumisen prosessi tämä on. Joo. Tunnistan tuosta kyllä paljon sellaista, että niin kun musta tuntuu, että jos joskus olisi sellainen tilanne, että olisi vaikka pari päivää ihan rauhassa, niin varmasti tulisi tuollainen ihan samanlainen olo, että on niin kuin pakko joo. lähteä ja pakko purkaa sitä jossakin tavalla joo. tai toisella. Ja tuo niin kuin itsehillintä, että sä hillitset itseäsi pitkän aikaa ja vaadit itseltäsi, että pysy nyt rauhassa ja odota vähän. Ja tiedätkö sellaisen sanan kuin malttaa? Joo, malttaa, odota. Kyllä, pitää malttaa, niin se on tosi vaikeaa, jos on paljon ylimääräistä energiaa. Joo. Joo, kyllä. Toi tärkeäksi tunteminen on ehkä juuri se, että siinä on niin kuin iso ero, että sä teet jotakin mielekästä, sä teet jotakin sellaista, mitä sä itse arvostat. Niin se on paljon isompi asia kuin se, että se kalenteri on ihan täynnä ja sä teet monta sellaista pientä asiaa, paljon exceleitä ja paljon pieniä asioita. Siitä, että jos sä tunnet itseäsi tärkeäksi sen takia, että sä oot tehnyt jotakin merkityksellistä, niin se on paljon semmoinen tyydyttävämpi olotila kuin se, että sä suoritat sitä sun kalenteria jatkuvasti. Et se on ihan mahtava kuulla, että sä olet onnistunut ratkaisemaan sitä sun omassa elämässä. Joo, oppii koko ajan. Oppii. Joo. Tai tämmöinen, minä olin kääntynyt sisäpäin. Aikaisemmin minäkin ulospäin. Tai katso maailmaa, miten maailma tuo muulle. Nykyään ajatellen enemmän, että miten minä voin tuottaa maailmalle. Kääntyy itsepäin, se tutustuu itseäni, miten minä voin tuota, aikaisemmin, miten minä voin saada. Minulla tämä on se iso ero, iso käännös. Kyllä. Joo. Käännös, mitä iso. Joo. Iso muutos tai iso käännös. Joo, iso käännös. Mitä mä voin tuoda maailmalle. Joo. Mitä mä voin antaa. Joo. No mitä sä ajattelet tuosta viisaasta ajankäytöstä? Mitä se on? Millainen on viisas ajankäyttö? Niin, se viisas ajankäyttö minulle juuri semmoinen kasvamisen prosessin myötä. Minulle tuli juuri vasta nyt vähän ikänä tajusin, että ei ole mitään muuta kuin aika. Niin se ajassa juuri se kaikki syntyy, kaikki mitä luovaa työ.
kaikki tämä se ajamessa. Jos ilman aikaa ei ole mitään enää, niin sitten se lopu. Joo. Mutta kuitenkin se ajassa kaikki tapahtuu. Sinne juuri pitää, juuri tämä Lao-Zi-viisausten mukaan myös tämmöinen, jos haluaisi tehdä jotakin isoja, sinne pitää nyt askelta askeleen pitää tehdä työtä jo nyt, tässä ja nyt. Mm. Eikä oteta huomenna, taas voi huomenna pitää oteta huomenna. Ei. Jos nyt, jos haluaisi tehdä, okei, nyt ja tässä tehdään. Joo, laitetaanko me kaikki tapahtuu. Laitetaanko me tämä nyt sinun sitaatiksi tänne ensimmäiselle sivulle? Lisätään tänne seuraava. Täällä ei ole tyhjä paikka. Meidän täytyy tehdä sinne tyhjä paikka. Joo, kyllä. Joo, toi on hieno. Hienosti kuvaat sen ja juuri näin, että ilman että sä aloitat, et sä voi aina niin kuin odottaa. Et varmaan olet kuullut siitä sellaisesta sitten kun ajatuksesta, joo, kun on aikaa. Että, joo. Niin, että ihmiset hyvin usein, ja itsekin minä joskus aina ajattelin, että no sitten kun mulla on rahaa, niin sitten mä voin tehdä tätä ja sitten kun on sitä, mutta oikeasti sulla on kaikki elementit jo nyt. Voi olla, että ihan kaikki osat ei ole vielä paikallaan, mutta jotakin voi tehdä kuitenkin heti. Hyvä, viisas ajatus. Minkälaisia kelloja sulla on? Katsotko kelloa? Käytätkö kelloa? Joo, aikaisemmin minulla oli kelloa. Nykyään ei enää kelloa. Se on myös valinta. Niin se juuri semmoinen aja ilman aikaa. Se aja sisällä, tiedät, kaikki tapahtuu ajassa, mutta se ilman aikaa. Käsitellä, ilman ajaa käsitellä. Sä ihan, tai sinä olasit ajassa. Ihan se. Ajan tai käsittelyä vai? Käsitellä, joo, ilman aikaa käsitellyä. Joo, ajan sisällä. Sen keskity enemmän tekemisiin eikä enemmän aikaa. Mm. Joo. Milloin luovuit kellosta? Kauan siitä. Nyt en muista enää. Mulla... Mutta kuitenkin kännykässä nykyään antaa aikaa, katso aikaa, jos tietysti jos on se sopimus. Mutta yleensä mulle nykyään myös ei ole paljon, paljon semmoinen kalenteria. Joo, sitten niin. Ei välitä, ei ajatele sitä. Joo, mun tytär on... tai hän kävi kelloseppäkoulun, mutta hän ei valmistunut kelloseppäksi, vaan hän valmistui mikromekaanikoksi, mutta se, sitä, mun mielestä se koulu jatkuu edelleen, mutta sitä koulua oltiin lopettamassa sen takia, että ihmiset ei enää käytä kelloja, mutta on paljon sellaisia ihmisiä kuitenkin, jotka rakastaa semmoisia vanhoja taskukelloja tai sitten ehkä kaappikelloja tai jotakin, että kyllähän se niin kuin kello on jonkun symboli, se liittyy siihen aikaan, mutta et mitä se sitten symboloi, että mä muistan aina vuosia sitten, kun alkoi kesäloma, kun töistä viimeinen työpäivä loppui, niin mä aina heitin kellon pois. Et se oli sellainen ehkä kesäloman symboli mulle silloin. Niin. Sinne ei tarvitse ajatella aikaa, eikä niin se vain sisällä, se vain, tai miten sanotaan, Joo. Ja mulla on ehkä myöskin sellainen taipumus, että kun mä teen jotakin, mä uppoudun siihen, mitä mä teen. Tiedätkö, mitä on uppoutua? Joo, ymmärrän. Joo. Joo. Mä en muista aikaa. Mä en muista syödä. Mä en muista mennä ulos. Mä en muista mitään. Mä vaan uppoudun siihen tekemiseen. Että se on... Niin, eikö se olisi ihanaa? Eikö niin? Niin, se on, mutta nykyään se on tosi vaikeaa, koska on... Tosi monenlaisia, kun mulla on oikeastaan niin kuin 2 tai 3 työpaikkaa ja on niin kuin isot verkostot ja koko ajan tulee joku kontakti jostakin, johon täytyy reagoida, niin se on tosi vaikeaa. Mutta joskus, kun on mahdollisuus uppoutua johonkin, niin se on ihanaa kyllä, mutta sitten sillä joskus on vähän huonot seuraukset, sitten ei muista jotakin tärkeää tapaamista tai kohtaamista. Joo. Joo, se aika tapaamisesta juuri aina muistaan se ajan, se loi, ja minä juuri niin tylsä, minä soitin kaikille. Tai joku suomalainen, jos kaveri, niin kuin hän oli humalassa, hän soitti kaikille. Ja sitten se jälkeenpäin taas katsoi.
Katu. Ja sitten se muistuttaa minua, kuinka minä silloin tapoin aikaani, koska niin tylsä. Nykyään onneksi ei, kun minä tuli sellainen olo nyt. Eikä, ja sitten minä heti sen jotakin mielekästä tekemistä. Tai... Joo. Joo. No sitten tuolla on toi neloskohta siinä on tuosta aikaisemmin tai historian ajankäytöstä ja siitä päivärytmistä ehkä, niin mitkä asiat vaikuttaa meidän ajankäyttöön? Me eletään aika modernissa maailmassa tällä hetkellä, niin mitkä asiat sitovat meidän aikaa tai mitkä vaikuttaa siihen, miten me käytetään aikaa? Eikö se riipu ihmisestä? No mitkä vaikuttaa sun elämässä ajankäyttöön? Tai rytmiin. Mitkä asiat? Joo. Siis voi olla ihan sellainenkin, että milloin aurinko nousee. Niin, eikö se seuraava luontoa itsensä? Luonto, kyllä. Miten tuntuu hyvältä? Joo. Luonto vaikuttaa. Mulla on valtavat ikkunat. Mä voin näyttää ehkä tästä. Tuolla on tuollaiset isot ikkunat. Joo. Niin. Ja arvaa, mihin suuntaan ne ovat aamulla. Joo. Aurinko nousee aamulla 6:00, niin vaikka mä menen myöhään nukkumaan, niin mä en voi nukkua aamulla, koska täällä on niin tosi valoisaa, vaikka mä yritän laittaa verhoja eteen. Se vaikuttaa. Ja ainakin... Okay. Niin, se on yksi asia, joo, mutta niitä on paljon muitakin asioita. Jotka vaikuttaa ajan käyttöön. Joo, aivan se ruokailu. Se on mulle havaintoni. Aikaisemmin minä söin myös, kuitenkin semmoinen ruoka on niin tärkeä. Ruoka joka päivä on kuinka monta. Kuitenkin se aika enemmän menee ruokaa tekemisiin tai hoitamisiin tai ruoka perheessä. Mutta nykyään, kun minä yksin ja lapset ovat jo menneet pois, ja sitten minua jää niin paljon aikaa. Myös ruokaa ei enää. Minä ei keitä niin paljon aikaa ruokailuun. Ja myös söi paljon vähemmän. Mutta silti tämä jäänä, sitten se minua jää niin paljon aikaa. Sitten se joutuu oikeasti miettiä, mitä minä halusin tehdä. Joo. Enää kuolema vielä. Joo. Sulla tavallaan, kun sun aika oli aikaisemmin sidottu sellaiseen pakettiin, sulla oli sellainen arkirutiini, että sun täytyy lapselle laittaa ruokaa ja huolehtia, että on vaatteet ja pestä ja kaikkea. Ja nyt kun lapsi on muuttanut pois, niin se paketti on auki ja se aika pääsi vapaaksi. Niin. Se sun aika vapautui. Joo, mulla on vähän sama tilanne, koska mulla nyt ihan viime kesänä viimeinen lapsi lähti pois, ja on, mutta minun vapautunut aika se meni uusiin paketteihin. Nyt on paljon erilaisia paketteja. Se ei ole ihan vapaa vielä. Joo. Joo, mutta se työ, sinä teet työt, se on se, onko se eri tämmöinen rooli, onko se myös rooli, tai onko se meitä kyllä, meillä on roolissa, pois sinä roolista, niin. Olimme enää hyötyllisiä. Kyllä, roolit ja tehtävät ja kenelle me organisoidaan asioita ja mitä me mahdollistetaan toisille. Mutta sitten jos ajattelee, että meillä ei, mä luulen, että sinulla myös ei ole lehmiä ja hevosia ja kotieläimiä ja peltoa ehkä, vai onko? Joo, ei tarvitse tällaisia asioita hoitaa, niin sehän vaikutti varmaan historiassa tosi paljon siihen rytmiin, että ihmiset heräsivät tosi aikaisin ruokkimaan eläimet ja täytyi hoitaa maataloustyöt ennen kuin tuli pimeää ja ennen kuin satoi vettä, että joku sääluonto vaikutti silloin varmaan paljon enemmän kuin nykyisin. Joo, niin tämä missä olosuhteet eikä vaikuta ihmisiin. Kyllä, joo. Olosuhteet vaikuttaa ajan käyttöön ehdottomasti. Joo. Ja kun meillä on valot
me asutaan kerrostalossa tai me asutaan sellaisessa talossa, niin mehän voidaan laittaa yöllä valot ja sitten meidän aivot ajattelevat, että aha, nyt on päivä, ei väsytä. Joo, niin. Ja kulttuuri vaikuttaa, kun myös kulttuuri vaikuttaa. Niin, niin. Ja Kiinassa on semmoinen perhe niin tärkeä, pitää vietää aikaan perheensä kanssa. Joo. Tai pitää hoitaa iso äiti ja iso isää ja pitää hoitaa äiti ja isää. Pitää koko perhe, pitää tämmöinen perhekeskeinen yhteiskunta. Mutta Suomessa taas jäi yksi. Sitten sinne, niin, ihan eri juttu. Niin, se on vaan, se on, mä en itse asiassa tiedä, kumpi on, kumpi vie enemmän vai vähemmän aikaa, koska kun ihmiset asuu eri puolilla Suomea, voi olla 500 kilometriä, vanhemmat asuvat jossain kaukana ja lapset asuvat kaikki eri puolilla. Suomi on pitkä maa, täällä on paljon kilometrejä, tietysti Kiinassa on vielä enemmän, mutta kuitenkin sit, jos me halutaan tavata vanhempia ja lapsia kaikkien, me vietetään hirveän paljon aikaa autossa, tai sitten, sit kun vanhemmat on oikeasti vanhoja, niin sitten siinä on ihan erilaista, että jos se perhe olisi tässä niin kuin lähellä koko ajan, niin ne ehkä tulisi hoidettua sillä tavalla luonnollisesti. Mm. Ja myös vanhemmat voisivat auttaa lastenhoidossa. Siinä me käytetään paljon aikaa siihen, kun me asutaan vaikka Helsingissä tai Tampereella tai jossain isossa kaupungissa ja roudataan lapsia päiväkotiin ja harrastuksiin ja kaikkiin. Se olisi mielenkiintoista tutkia sitä, että kumpi oikeasti vie enemmän aikaa. Että se, että koko perhe ja suku on lähellä vai sitten se, että he ovat tosi kaukana ja yhteydenpito on vaikeaa. Mutta Kiinassa se oikeasti vielä rooli jatkaa, se jatkuu koko elämässä, jatkuu koko ajan. Se on siellä sellainen, like Suomessa kuitenkin se, jos ihminen asuu erillä kuin vähempään vanhansa. Sitten joo, hänelle jää enemmän aikaa kuitenkin. Niin ehkä semmoista individuaalia aikaa voi jäädä. Joo, elää erillään. Vähän paistaa, onko? Tai sellainen yksi, toivoisi olla niin kuin suomeksi ehkä toi sana olisi niin kuin yksilöllinen aika. Joo, individuaali. Tai sellainen privatti aika. Yksilöllinen, joo. Joo. Kyllä. Joo, tulisiko sulle vielä mieleen jotakin sellaista aikaan liittyvää? Pystytäänkö me tekemään meidän katsojille joku sitaatti, joku elämän ohje, joka liittyisi aikaan? Niin. Mitä sä suosittelet? Olisiko sulle joku ohje? Sä voit antaa sen ohjeen vaikka mulle tai sitten joku toinen voi katsoa täällä, niin. Mitä sä suosittelisit? Mikä olisi sellainen neuvo kiireisille ihmisille? En muista mitään. Joo. Jos sulla on... Minä voin sanoa vain minulle. Minusta jokaisella on omaa mitä käsitystä ajasta. Onko se ihminen voi itse päätä? Tai onko hän vain seuraa sitä, mitä hän ajattelee siellä hetkellä? Mutta tärkeä mulle aina semmoinen se, mitä sinä olit se itsesi pomo. Mitä se, onko se pomo? Ei pomo. Sinä oli itsesi omistaja. Emäntä. Joo. Se siitä sinä aika, sinun aika, se on sinun aika. Sinä pystyy hallitsemaan sitä. Jos ihmisellä on kiire, se tarkoittaa sitä, että se aika hallitsi häntä, eikä hän hallitsi aikaa. Joo. Mä ajattelen, että mulle itselle on tosi tärkeää se, että vaikka olisi kuinka kiireinen aikataulu, vaikka olisi paljon tekemistä, yleensä itse rakennan sen aikataulun sellaiseksi, mutta et sitten kun tapaa ihmisiä, sitten kun kohtaa ihmisiä, niin ne kohtaamiset, että rauhoittaisi ne, että ne olisi oikeasti sellaisia läsnäolon tilanteita ja yrittäisi oikeasti tavata ihmisiä, että se että antaa aikaa niille hetkille, kun sitten on ihmisten kanssa, että muistaisi pysähtyä. Sä käytit sitä sanaa läsnäolo.
Joo. Ja sitten joo, juuri nyt taas muista se kiinalaisen sanamerkki, kiiri. Tarkoittaa niin, mistä me lähdettiin viime kerralla liikkeelle. Kuolemaa. Joo. Joo, kiire. Mieti tätä. Mm. Joo. Nyt annetaan kaikille kuulijoille kotitehtäväksi, että kiire on sydämen kuolema. Mitä sinä ajattelet tästä ja onko ehkä muilla jotakin hyviä ajatuksia, sitaatteja, vinkkejä tai mitä voisi pohtia tästä aiheesta? Kiitos Tao taas keskustelusta ja hienoista ajatuksista ja pohdinnoista. Kiitos. Nyt toivotetaan ehkä kaikille oikein hyvää viikonloppua ja rauhallista aikaa ja sitä semmoista kiireetöntä ehkä hyvää ajankäyttöä, että se aika virtaa. Kiitoksia. Kiitos. Thank you.